Nyt tulee selkeät ohjeet, miten täyttyä pyhällä hengellä. Otappa Raamattu esille ja avaa sieltä aika lopussa Efesolaiskirje ja 5. luku, eli 5. Tässä on 5 sormea, niin 5 luku. Ja siitä eteenpäin. Odottakaa. Lunthaan. Minä olen hukkannut Raamattu nyt, mutta tässä on ukulele. Soitan joku päivä sitä teille katsojille. Nyt joutuu. Eihän mun pöydä loukku 5-6 Raamattua. Muutama hebreankielinen ja sitten useat suomenkieliset. Joudumme ottamaan nyt otetaan pienempi raamattu. Raamatun fyysinen koko ei silleen haittaa siihen, että avata tästä näin. Muotoinen pikkuraamattu, mutta ei se mitään. Pienelläkin pärjää, se on hyvä. Joskus olla pikkuinenkin raamattu. Se on salaa kuskata sitten taskussa. Toisillahan on vaikka mitä taskussa, mutta minulla on Raamattu tässä. Efesolaiskirje ja 5. luku ja 18 jae. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstas meno, vaan täyttykää hengellä. Nyt tulee tärkeä. Otottakaa. Puhuen keskenänne psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten laulaanne sydämessänne Herralle. Siis sydämessänne Herralle. Ei niinku mitään, varataan Jallis Harkimo hallia siitä vedellä, vaan sydämessänne Herralle, omassa sydämessä. Siellä kaikkein pyhimmässä temppelissä ja itsemme sisällä. Kiittää aina laulaa, aina Jumalaa Isää kaikkesta meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja olkaa toinen toisenne alamaiset Kristuksen pelossa. Siinä lukeekin, että vaimot olkaa miehillinen alamaiset, mutta siitä jatketaan ensi kerralla. Luetaan niin sitten yksi psalmi tästä. Psalmi. Luetaan psalmi 51. Tämä 51 tämä onkin. Ei luetakaan sitä. Se on Langenen rukous. Katumussalmi pitää olla. Pitää jotain kiitos. Otetaan se vikapsalmi 150. Se on se kaikkien tuttu ja tuntema melkein. Halleluja! Ylistäkää hänen pyhäkössä, ylistäkää häntä, hänen väkevyytensä taivaan vahvuuksissa, ylistäkää häntä voimallisin teoissa, ylistäkää häntä, sillä Herra on teillänsä suuri, ylistäkää häntä pasunan pauhulla, ylistäkää häntä vaskirummuilla, karkeloilla, ylistäkää häntä kielisoittimella, huiluilla, ylistäkää häntä helistimillä, symbaaleilla, ylistäkää häntä kumisevalla kympaaleilla, kaikki jossa henki on, ylistäkää Herra. Halleluja. Laula halleluja Herralle. Niin, ajatelkaa. Ylistäkää ja rukoilkaa Herraa. Menkää kammionne niin kuin Jeesus opetti.
Otetaan sekin kohta vielä. No. Luukas. Se löytyy sieltä. Ei kuitenkin Matteo. Tuolta löytyy Matteo. Matteus tulkimies oli hyvä jätkä.